Blast Pro Series São Paulo pelataan tulevana viikonloppuna Brasiliassa, maan isoimmassa kaupungissa, ja on kolmas Etelä-Amerikassa järjestettävä iso kansainvälinen turnaus CSGOssa. Otteluita pelataan perjantaina ja lauantaina, ja turnauksessa nähdään tuttuun tapaan huipputason joukkueita sekä $250,000 palkintapotti. Blast on myös ensimmäinen turnaus LANissa uskomattoman majorsuorituksen jälkeen suomalaisten yltäessä aina toiselle sijalle. Loput osallistuvat joukkueet ovat Ninjasin Pyjamas varapelaaja Drakenin kanssa, pudotuspeleihin majoreissa selvinneet Liquid ja FaZe, kotiyleisön suosikki Made in Brazil sekä maailman paras joukkue Astralis. Blastissa nähdään jälleen heidän oma turnausformaattinsa, kun joukkueet kohtavat kaikki toisensa paras yhdestä kartasta otteluissa. Kaikki joukkueet pelaavat samaan aikaan, jolloin kolme ottelua on käynnissä yhtä aikaa lavalla ja kierroksia pelataan 5. Kaksi parasta joukkuetta etenee suoraan paras kolmesta kartasta finaaliin ja kolmanneksi sijoittunut joukkue etenee Blast Standoff-vaiheeseen, jossa saa valita lopuista joukkueista oman vastustajansa. Useimmista turnauksista poiketen, jos lohkopeli on 30 kierroksen jälkeen 15-15, ottelu päättyy tasapeliin ja molemmat joukkueet saavat yhden pisteen. Voitosta joukkue ansaitsee 3 pistettä. Mikäli kaksi joukkuetta ovat 5 kierroksen jälkeen tasapisteissä, etenee finaaliin se, kuka voitti joukkueiden keskeisen ottelun. Jos sekin päättyy tasapeliin, niin finaaliin etenee se, kummalla on enemmän voitettuja kierroksia kaikista otteluista yhteensä. Blast Standoffissa kahden joukkueen pelaajat kohtaavat 5:ssä 1v1 ottelussa tavoitteena saada ensimmäisenä 7 tappoa. Joukkueen pelaajien tapot lasketaan lopuksi yhteen ja voittaja on se, kella on eniten. Jos molemmilla on yhtä paljon, on voittaja se, kuka voitti enemmän 1v1 otteluita. Standoff-voittaja tienaa samalla ylimääräiset $20,000. Otteluparit ja aikataulu ovat seuraavat. Ensimmäiset 2 kierrosta pelataan Suomen aikaa perjantain ja lauantain välisenä yönä ja loput ottelut lauantaina kello 18 alkaen. Mielenkiintoisimmat ottelut ovat Ensen ja Astralisin uudelleen kohtaaminen toisella kierroksella suomalaisten hakeessa kostoa majorista sekä kolmannella kierroksella Astralisin ja kotiyleisön edessä pelaavan Mibirin välinen ottelu. Turnauksen päästriimeen lisäksi pelejä voi katsoa myös suomeksi Elisa Viihde Sportilta ja heidän Twitch-kanavaltaan. Ja erittäin paljon kiitoksia katsomisesta. Tykkää videosta, niin tee jatkossa lisääkin turnausesittelyjä. Tiedot on kerätty HLTV:stä, Liquipediasta sekä Blast Pro Seriesin nettisivuilta. Muista myös tilata, niin nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!